kuva etupuolelta. Ajatustilat. Tällä hetkellä nyt paistaa aurinko. Yleensä aurinko paistaa muutama tunnin päivässä. Muutama tunti vesisadetta ja loppuaikaa semmoista aika harmaata. Niin sanotusti ollaan 2 kilometrissä, niin pilvet on tässä meidän ympärillä. Semmoisessa sumussa ja usvessa. Tässä on sisältökompaista kuva. Tuossa on kolmiolla. Ilmoitetaan meille, koska tunnit alkaa. No. Elämän pyörää ja Shakyamuni Buddhaa. Se kaikki ei edes tiedä näitä tankojen nimiä, mitä täällä on, mutta että tosi hyvä paikka mietiskellä. Koska sanoa, että olisiko parempaa nyt ainakaan ihan heti tästä tällä hetkellä. Tässä on alhaalla 6 eri lääkebuddhaa ja ylhäällä keskellä Shakyamuni Buddha ja eri buddha-versioita, muitakin sitten. Siinä on Dalai Lama ja meidän tämän keskuksen perustaja munkit. Tuolla alhaalla tästä ikkunasta kun katsotaan, niin on sitten Dalai Laman asunto. Dalai asuu ihan tässä meidän naapurissa.